No niin. Mä otetaan se filli tähän, eikö oteta? Kyllä. Huhhuh. No niin, Millenia. Heräppä sieltä. Saapa nähdä. Tuu. Tulee muuten pitkään yö Jartukaiselle, kun ei ole voittoja tullut kuin yksi vasta tänään. Vähän oloa. Miten teillä on mennyt? aika tuli suoraan verestä paremmin kuin sulla. Ei huono. Huhu. Kuuluuhan teidän äänet tuohon chattiin, ettei nyt ole estetty. Porukka haluaa kuulla vähän huumorista. Ja eikä mitään älyttömiä ratkaisuja. Nyt voittopeli. Mennään meksikolainen kylä. Mikä meksikolainen kylä? Mitä e-booster boy? Kato, sekin tuli. Hyvä. Oi, hei, tää on voittopeli. E-booster boy. Ilman sua. Kutsuksesi se Julia tähän? Sä osaat kutsua sen jotenkin tai sammua. Mä jaksa, kun ei sitä voi painaa. Ajaa. Hei, päivän toinen peli. Nyt näytetään family businessta vähän. Että... Ei kun voitto. Niin. Ei sentään. Päivän toinen voitto tulossa. Pidätte sit iskä hengissä. Sovittu. Sä kiroilit. Tu! Sille suolaas tulee paljon muuta. Oi. Yksi kuori tulee vasemmalta. Kaksi. Tosta siellä on vaan kaksi. Hengissä olevaa vielä. Niin meni. Älä anna sä häiritä itteäs. Ai, kun heti se sai yhden knokkiin sen. Ja se heittää kans mulle tähän. Oh no. Puskee. Otas Jartuka se alla suoraan. Se yrittää tota e-boosteri knokata tosta. Se on se e-boosteri kipus. Ai. Tänne lentää näköjään lisää jengiä. Oi, siellä on kaksi. Osunut siihen. Onpa. Ei se. No tänne laskeutui myöhemmin. Sampa takana yksi. Nyt tänne tuli toinen. Tai sitten tuli niiden kaksi kaveri. Nää finissas meidän kaveri. Se, nyt se... Aha. Joo, sit toinen se punaisen mökin takana. Joo, se on siellä. Yksi enää hengissä. Onko se Milleni oksin vieressä? No, puske vaan selkää sieltä. Pääsenkään mä täältä alas. 30 sekkaa. Noni. Näin se perhe toimii. Hyvä. Kuka ei vaan muista revata. Hei! Mä sit luota tuon Julian revauksiin, et tuu saada Sampo revaamaan. Alkaa sikailemaan. Jäikö sinne mulle nyt mitään? Medkitti, mutta en tiedä kannattaa kun sulle antaa. Tänne se. No. Mä sain edellisessä pelissä, kun me pelattiin Sampalkaan, niin snaipattua sikahienosti yhden. Tosi kaukaa, ammuin vaan siihen radalle. Randomisti osuu. Ja no, kun sit sen frendi meni revasta, niin mä heitin sieltä pitkälti tuon glintserin iskuista, niin kuolin. Täällä on myös mini-siudeja.
No niin, hyvä. Ja seuraavalle kelpaa. Pitää pommeen sillä... Lähetään tulla... Mikä toi nyt on? Ristillä. No. Eikä tää ihan vielä. No mä jätin. Mä oon tässä keltaisessa arkkujalella. Mä oot ois saanut karton, onks alue kuin pitkällä. On perhana, meidän pitää lähteä. Missä on ne minit? Siellä missä sä et. Oh. Sun kanssa. Tuu sampaa hulikopanoksi heittää. Pari siihen. Sit pitää lähteä kyllä. Oliks siellä rifti ylhäällä, Julia? En mä tiedä. Häh? On. Mähän oon tänne rakentanut sitä. Noni, onks sampa? Odota! Sampa! Niin mennään. Mennään siihen pikkulaan, ei ku... Kyllä tiiä. Tuo saattais olla se yks. Ei me niin kauas. Me miks tonne mennä? Mennään aluet. Ei kyllä heittäis tonne. Mikä tuolla loistaa? Iso silmä. Jeesus! Ei iso silmä. Sun pitäis iskä tehdä 9 jälkeen sun pelistäs K18. Totta. Ei kyllä mä oon silleen, että en mä 11 jälkeen kyllä enää noiden junnojen kanssa vitti pelaa, koska niillä on se koulu kuitenkin. Eikö se 9 olisi? Ai olisiko se parempi sitten? Toisaalta onneksi aika kiltisti tossa lopettanut. Kyllä siellä taustavoimat on aina puhuu puolestaan. Te ootte sitten harjoitellu salaa, kun tuutte noin hyviä taas. Mä oon tässä tappoutella. Koska me rakennetaan heti, kun kuuluu yksikin laukaisu. Voin tulla takaisin, jos se nakki kysyy. Mitä? Kuka nakki? No nakki, nakki. Noni. Älä nytte, älä nyt. Katsotaan kuka ottaa viimeisen tapo. Kuka ottaa? Mites tuo millen menee tuolla? No mitenköhän? Salttiinko se on menossa? Mikäs tussari siihen jää? Noni. Kato, en menettänyt yhtään elämää taas, kun heti rakensin toisin kuin Jere. Missä se on? No, älä kuule tiedä jossain siellä Nordissa. Joku hengittää niskaa sit, niin laskeutuu muuten just tähän. Okay. Joo, se rakens beissin sinne. Hyvä. Joo. Mulla on joku 3 granoa. Joo. Oi, hieno knokki taas Jartu kasalla. Hei! Hukkari, sä varastit mun tahto. Onks siellä vielä joku hengissä? Thank you.
Ylhäällä on vielä yksi. Tarvii apua. Ajaa, tuli piikit. Vitsi, alue tulee. Niin alue tulee on kauhean kiire, kun se on tos vieressä. Oi, on muuten hito monen kierre alueen! Lopeta jo! Hei, haista ite. Tarviiks Samppa jotain? Panna. Täällä on. Totta. Tuu käymään täällä. Kiitos. Tarviiks Samppa? Täällä on se yksi iso. Mä otan sen, jos se tarvii. Oi, oi, Hanni, se hölmöö viistä. Mä otan sen. Siis äsken, kun mä tapoin sen yhden, joka oli siinä... No niin, otin, kun siinä mä... Sampan vieressä. Niin, mä luulin, että mä en saa sitä, mä vaan lopetin ampumisen, kun mä ammuin seinää pelkästään. Mut jotenkin se sit otti siihen. Hyvä. Tulkaa tänne. Hei, mulla ei puuta. Antakaa mulle puuta. Tänne nyt jääkkiä. Tänne näin. Puuta. Eikö meillä oo mukaan? Oota, mä annan. Tossa. Jumakauta nääs päivää. Ei Kristus sun kanssa. Mä tarvitsen materiaalia. Joo. Mähän selvittiin hengistä siinä. Tää vaan paljastamassa. Tomppa ei dikkaa niin siitä ainakaan, eikä toi late. Sen ei se selvä. Ah, mistä? No pan... Plan B. Äläpä varasta mun puita siitä. Mulla on pandakin 8 mukana. Se oli näin hyvin luutettu. No, tossa on toi rifti, jos siinä on vielä. Tuskin on. Niin siis vois mä näin voi sanoa yks pääriftteistä. Mikä se on sitten jalkarifti? Mä käyn tuolla alhaan hakee vähän sieniä. Et käy. Jo käyn. Kehu. Jätä siihen vähän. Vaan ei odottanut. Häh? Mä en tajua, missä kukaan ikinä hakkaa näitä, kun sitä saa saattaa. Njää! No koittakaa periaatteessa. Onhan teidät hyvin kasvot. Checkikää joku... Okei, tuun North Eastistä ylös täältä, tietysti.
Vähän hirveet linnotukset. Isälässä oli linnotukset housuissa. Siis kun mä luin tänään lastenkirjasta Ella ja lapset lastenkirja, niin siinäkin oli no, täällä päällä on joku tosi härskejä vitse. Tuitetaan eri suunnista. Ai pörhana kun sattuu. Pörhana tarvitsee lisää ilmaa. Mä lähden alueelle, mulla on yli 20 helttiä vaan en voi yödä. Mulla on pandakeet luotessa. Ai ai, se tuli. Ai ne on, täällä on vielä kaksi perhonaa. Olipas ne nyt ilkeitä, kun ne... No sit ottanut vähän osumaa siellä. Ai saavara. Oi. Juuliakin ihan love. No kun... Missä ne on siellä? Tuossa onpa pääsee kohta. No ne joutuu revassiin varmaan koko... Ne varmaan hyppää sieltä. Oli aika kovi. Harmi vaan, että friendi mei Arno. Ei. Ei saanut viimeistä tappoa. Mä en kyllä nähnyt tipahtiks ne alueelle, se voi olla. Ei. Ne kyllä hiilaa siellä sisäpuolella varmaan koko ajan. Okei. Itsikö ei tullut katsottua? Ah niin, kun sen piti revaa se yks, kato mä saan yhden siitä hengiltä. Mut luulis, et sieltä yks ois ainakin tullu ulos. Tai sit ne joutuu tekee sitä kuolemataktiikkaa, et joku... No, hoitakaa vaan. Mitäs? Hannes ois ollu muka 7 tappoja. Oho, Jartukaisellakin oli 3. Hitto, kun ehtis tuon äkkiä ottaa. Kyllä sen ehti just. Uimetkitti tuli sieltä nyt. Tule nyt. Eli Juulella on metkitti. No se täytyy vetää se nyt. Tossa on yksi siilu. Paljon sulla on materiaalia? Joo, mulla on sama. Saa nähdä miten lasten käy. Jaha, Tomppakin kattoo siellä. Makeutussa. Mäkin varmaan. Teidän täytyy nyt hoitaa tää. Ei mitään paineita. Paineita. Isäs hoskus suotikin. Siellä on se viimeinen. Teidän pitäisi ottaa vähän selvää sitten. Yks knokissa. Vai mennäis odottaa tätä alueella? Itse kuoli. Ei oo kukaan muu vielä knokissa siellä. Alueelle kannattaa... No en mä tiedä, katso, siellä on kokonainen squadi tossa, niin sit ootte kusessa. Sitähän mä sanon, että mennään alueelle, mutta ei kelvaa. Mulla on toi launchpadi kanssa. Uju, siinä pääsi selkää tosta. Rake.
Aika ne uusi siihen kauan, mutta... Kyllä alueella. Voi vitsi. Vaan puska, puska, puska. Niiden niskaan tulos joku. Kun se odotti, siellä on yksi soolo varmaan. Joo, ei oo. No niin, ei ole. Oh, hyvin kuitenkin yrititte. Oi siellä on, ui vitsi, ne tappelee sitä yhtä vastaan. Nyt ne on kolme vikaa siinä. Alue lähtee tulosta. Se yrittää rakentaa sun eteen. Wow, mikä voitto, terve! Jumakahta näes päivää. Mitä sä jätkä teit just? 9 tappoa. Mistä? Ei. Oikeesti. Tuo oli kyllä. GG. Terve. Huhu. Nyt on Daddy on proud. Jos kaksi kirjaa peräkkäin, niin se ei voi olla GG, jos on sama. Huhu. Täytyy sanoa, että oli kyllä tyylikäs peliä. Miten se Samppa noin hieno veti tohon loppuun? Se oli kato, kun oli loppu, oli pekkää duo, niin se oli kato selkeä. Haista huilu. Jartuka, oli kuitenkin 3 tappia. Mites meidän yhteensä? 15, no niin. Mitä sä vielä teet? Miten tuo Samppa oli noin hyvä? Aika kova. Mut eiköhän se riitä? Koska välillä te... ei riitä. Ton vois laittaa YouTubeen, hei. Vai mitä? No niin. Heppa. Terse. No sehän oli hauska heilua lasten kanssa taas siellä. Kyllä ne on taitavia vaan.